Ja morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa mä lähden kokeilemaan, että pärjääkö mä ohjaimella. Mä en oo paljon pelannut, mutta lähdetään kattoo. Ja jossain kohtaa tätä videoa tulee näkyy viime videon 1000 V-Bucksin giveaway voittaja. Ja tässäkin videosta on se 1000 V-Bucksia jaos. Eli kyllä te tiedätte, tykätkää videosta, kommentoikaa mitä vaan. Ja teillä pitää olla koodi tosialfa shopissa ja mämmöt 1v1 mappi favorites nyt video. No niin, ja ollaan pelissä. Ja mä oon tosiaan ehkä elämäni aikana pelannut 10 tuntia Fortnitea ohjaimella. Tosi vähän ees pleikkarilla. Mä aloitin heti koneella, niin tää pelin taso saattaa olla aika kriittisen huonoa, mutta toivotaan, että meidän vihut ei oo mitään maailman parhaita. Mä tulin mun tosialfa 2.0 käyttäjällä Rafaelolla dominoimaan Bublaa. Ei mennä rankkediin, rankkedissa me vedetään tällä käyttäjällä pelkästään snipulla. Mä voisin ländää lavisleeriin ehkä. Joo, mä ländään lavisi, katsotaan. Katsotaan mitä tässä tulee. Mä en oo varmaan, onks mulla edes kaikki bindit oikein. Mä just kokeilin, että millä mä voisin lataa aseen, niin en löytänyt, että millä ladataan ase. Ei mitään hajua, mistä tulee markkeri. Tää on inivi. Okei, tää on markkeri, nice. Markkeri löytyy, mikä tää on? Joku Magic Quest. Ops. Tästä mä en tiedä, mitä tapahtuu. Joo. Mappi on tässä. Rakentaa mä osaan jotenkin, tai osaan ainakin bindit. Editoimaan mä oon tosi huono. Kommentoikaa, että pelaatteko teidän ohjaimella vai näppikset? Ja ootteko te vaikka vaihtanut ja kummasta tykkäätte enemmän? Ohjaimella on vaan niin chilli pelaa. Sun pitää olla kauhees kyydys, kun sä pelaat näppiksellä ja hiirellä. Ohjelmassa sä vaan voit vaikka makoilla tässä tuolissa. Ihan rennosti. Ja pelata samalla. Tää on kyllä tosi rento. Mä mietin, että mä voisin sen pleikkogiveawayn lisäksi TikTokissa ostaa itsellenikin pleikkari, niin kuin ihan omaa käyttää pelata muita pelejä. Mulla ei muuten ole sprinttiä tätä bindattu myöskään. Mä joudun höyläkkäille. Katsotaan. Mä koitan, mun tavoitteena on vaan voittaa peli. Miks, miten mä juttelen tälle? Näin, okei. Mä osaan jutella jo. Ai niin, että sanoitte mulle, että pitää käydä Bublassa keräille kultaa sitä snipuhaastetta varten. Niin, tässä tulee sitten kerättyä samalla vähän kultaa, niin saa aina sit botilta ostettua suoraan snipun. Koska kohta jatkuu vaan snipulla. Vaan snipulla Unrealiin. Miten? No niin, toista nostaa. Joo, okei. Tähdätään tästä. Okei, kun mä oikeesti tiedä, mistä tähdätään. En mä niin huono. Ehkä. Miten tää aukeaa? Okei, tosta. Mä toivon, nyt ainoa kerta, kun mä oikeesti toivon, että mulla ei oo mitään erityisen hyviä pelaajia. Miten mä vaihdan? Noin. Oi, oi. Ja mitä? Mä emotte. Okei. Okay. Mulla on vielä, noin, hyvä. Mulla on ehkä vähän vielä harjoiteltavaa. Tässä ohjaa meiningissä, mutta kommentoikaa, jos haluatte, että mä teen vielä uuden käyttäjän ohjaimen Unrealiin. Siinä menis pitkään. Meillä on kyllä jo kaksi Unrealin sarjaa, ehkä ei nyt ihan heti uutta. Koitetaan päästä nyt eka siis snipulla tällä seasonilla Unrealiin ja sit Xenoblade. Mutta mä haluan sieltä, jos mä haluan lähteä tappeleen. Mä uskon, että mä pärjään. Täällä on chesty. Tossa. Mitä toi chesty? Okei, millä mekaniikoilla mä rakensin tohon ympärille kaikkeen. Mikä haulikko? Pitäisköhän mun ottaa toi? En mä jaksa, nyt mä menen tappeleen. Ihan sama, ettei oo sieltä. Ihan sama. Rafael Ouna ohjelma. Mua häiritsee, että mulla ei sprinttiä bindattunut. Siis tässä ohjaimessa on jotain vikaa. Mä lupaan tässä ohjaimessa. Se ei ota tosta, vaikka mä painoin tosta aukaisunapista, niin se ei ottanut. Ehkä. No niin, lähdetään. Siis nyt mä oon tässä botin roolissa. Aina mä ihmettelen, kun täällä hölkkää tämmösiä kavereita, että nyt se on meikäläin. Tekis mieli bindaa sprintti, mutta en mä jaksa. Ihan sama, mennään vaan. Mennään Ouna. Mä luotan siihen, että mä en jää. Oottakaa. Pystyks mä... Kattokaa, nyt on mekaanista. Juu, mekaaninen inventorin vaihto. Mä haluun juosta! Päästäkää mut juokseen. Okei, mua stressaa, että... Naps! Eka. Toka! Ja nyt mekaani. Mä oon parempi rakentaa kuin ampua tälle. Kattoka. Naps! Kolme fragia. Sit okei. Okay. Joo. Kuin mekaanisesti mä editoin to. Okei. Siis mä oon parempi fightaa kuin luuttaa. Naps! Kolme fragia. Okei, snipu. Mä haluan testaa, onks mä hyvä. Hyvä snipu tää ohjelma. Katsotaan.
Ota nyt se. Kiitos. Tää jotenkin, tää kestää ottaa pitkään. Sit katsotaan, mitäs mä... Noin, tolleen vaihdoin. Ja sitten uudestaan vielä. Vaihdetaan noin, noin. Okei, mennään. Mennään. Ai niin, mä en tiedä mistä mä lataan, niin mä joudun ampun lippaa tyhjäksi. No ei voi mitään. Meillä on raksaa, meillä on setit. Tää on hörppy novelle. Kolme fragia. Kyllä tää tästä. Pidäks mä näet venari heti? Mitä? No niin, saatiin auto vielä. Mennään tappele tonne. Autolla on kiva ajaa ohjaimella, tää on jotenkin rentoa. Tää on jotenkin rentoa hommaa. Siis tekeepä selällekin hyvää, et voi vaan olla tälleen tuolissa ihan rennosti ja ei tarvi olla kauhees kyydys. Mä oikeesti ostan itselleni ehkä pleikkaria ja varan pelailla jotain. Porttii tuskin, mutta ops. Hei, hei! Copyrightit! Päästäkää mut ulos! Ottakaa. Se on kaksi äijää. Tää mini. Sit snipulla. Missä? Aaaa! Mun fragi! Naps! Okei, nää botit stressaa mua. Boteilla mä en pärjää. Naps! Siis lopettako. Okei, mä oon aika mekaaninen, pakko myöntää. Naps! Voiks noin botit jättää mut rauhaan? Miten noin rännää noin paljon? Mä en pääse sprinttaa karkuun, ne saa mut tyyliin kiinni. 5 fragia. 5 fragia. Pitäisikö mun vaihtaa ohjaimelle? Mähän dominoin. Ainoa ongelma, että mä ainoa tapa ladata ampun nää lippaat tyhjäksi, mutta ei anneta se haittaa. Kuinka mekaanista meni ton kaverin boksi? Overrime ehkä vaatii vielä vähän parantelua. Mä en tiedä miksi mun aimassista ei konnettu. Onkohan mulla aimassista edes pää? Toi ei tuntunut meinaa sieltä. Voi olla vaan siitäkin, että... Mistäs mä vaihan buildeja? Mistä ihmeestä mä vaihan on building materials? Tosta kääntyy ramppi. Varmaan, oottakaa, ehkä tästä. Ei tosta. Noniin, jes, puu tosta. Naps. Tää on vähän puuta tosta. Hei, meillä on hyvä raksa. 5 tappoa, 30 elossa. Vedäks mä et venari mun ekassa ohjeen pelissä? Okei, mun oottakas. Mä nopee hiirailin näppiksen. Mistä mä sprinttaan? Okei, ihan sama. Tuolla on muuta. No ne botit. Jotain ne ampuu. Mä en enää sinne halua. Mä en pärjää niille. Näille pelaajille mä pärjään, mutta 10 botille mulle ei riitä. Mulle ei riitä, mä en tiedä. Tästä slaidaa. Olisiko tästä se sprintti kuitenkin? Ei se oo. Ei se oo tästä. Outoa. Outoa ja tylsää. Ei tossa jotain meininkiä. Tässä alhaalla. Juu. Se onpa kivan paljon jengiä. Pää. Miten toi ei ollut pää? Naps! Miksi toi ampuu mua eikä tota äijää, joka ampuu sitä? Okei, mekaaninen boksi tähän. Siis mä oon oikeesti niinku ihan decent rakentaa omasta mielestä, mutta mun muu niinku pelaaminen on aika huono. Rakentaminen ohjaamalla on jotenkin chillii. Pysy nyt hetki paikallas. Pysy paikallas. Sit mun senssi on tosi pieni, niinku ehkä huomaatte. Menee hetki kääntyy. NOPS! Sniper 36, no, olisiko toinen putke? Aps, tuolta tulee lisää jengiä. Lataustauko. NOPS! Kuka vie? Ladataan snipu tälleen. Noin. Tää tulee joku kaveri mopolla. Edittaminen vaatii ehkä kans vielä vähän harjoittelua, mutta okei, 8 fragia. Mä alan osuukin vielä snipulla. Tää on ihan rehellisesti mun eka peli niinku. Mä en ottanut, mä otin vähän niinku kreatiivelämpääks, sen takia mä osaan niinku vähän rakentaa. Mut siis tää on ihan rehellisesti mun eka peli varmaan tosi moneen vuoteen.
ohjaimella, niin kuin normi Fortnite-peli. En ole kovin montaa peliä pelannut. Kreatiive joskus läpällä, kun mulla oli joku ohjaaja. Onks tää joku kultainen drumi? Okei, tää on niin ohjaaja juttu kuin voi olla. Tää otetaan. Sit bigi. Noin. Sit ottakaa mekaaninen aseitten vaihto tosta. Noin. Alkaa olla ihan hyvä. Sit meillä on parempi snipu. Johuu, 4x. Erittäin jees. Olisiko täällä parempaa haulikkoa vielä mulle? Mä en tiedä, onks mä missannut hyvä haulikko. Toisaalta mä en oo paljon joutunut käyttää haulikkoa. Tällä snipulla ei oo kivempi varmaan ampua. Ei, toi on SMG. Miten täällä ei yhtäkään hyvää haulikkoa? Tylsää. Tylsää. Ja mua ärsyttää, että mä joudun hölkkäilemään. Mennään tonne Grimgateen päin. Joku on hakenut sen medaljongin. Okei, toi stressaa mua. Okei. Yhä dance movit tohon. En tiedä mistä toi edes tapahtui, mutta... Tapahtui näköjään kuitenkin. Lähetään jatkaa. Missä jengi? Mua pelottaa kyllä toi Grimgatein haulikkoja, mutta jos sen saa tapettua, sit on kyllä peli voitettu kaiken järjen mukaan. Mut kuitenkin 8 tappoa, no ehkä ollut vähän botteja, mutta se on ihan hyvä. Oikeita pelaajia vastaan mä en usko, että mä olisin pärjännyt erittäin hyvin, vaikka on Rafaelot ja kaikki. On tää sen verran vaikea tuntusta. Tää pelittely, mutta... Okei, mä haluaisin vaan hyvä haulikko, musta tuntuu, että sit kaikki on paremmin. Ei. En saa selvästi. Otetaan tosta heitä splashit. Oi, mekaanit splashejä heittoo. Mun senssi on kyllä ihan liian pieni. Kertokaa jotain vinkkejä kommenteissa, niinku ohjainvinkkejä, asetusvinkkejä. Mä oon ihan pihalla. Ja mitä joku aimassista hommaa, te ketä pelaatte? Ohjainpelaajalla on kaikki temppuja. Miten olla paremmin, niin kertokaa. Mulla meinaa jotkut ihan default-asetukset, mitkä on vaan siellä käynnistää pelin, niin mulla on perus. Tää sessi tuntuu tosi hitalta. Mulla menee niin pitkään vetää 360. Okei, tuolla ei. Ja nyt tulee hullu snipu, mitä te ootte ikinä nähnyt. Mitä? Mistä mä ammattin? Tosta kaveri ampuu. Tuuppa tänne nyt. Nops! Okei. Tuolta seuraava. Ei. Miksi kaveri juoksee karkuun? Tolla muuten se medali onkin ihan varma. Ihan varmasti. Tuuppa nyt tänne. Nops! Okei, tää on aito pelaaja. Okei, stressaa. Vitsi, kun mä en voi sprinttaa. Mekaanista puskemista. Ja boksi. Ottakaa. Chillaa bro. Okei, kui hyvä shotti. Mä joudun keskittyä ihan älyttömästi vaan. Tuu nyt tänne. Mä en tiedä, onks mulla ammo enää missään vaan. Lopeta tää karkuun juoksemme heti. Toi on se medaljonkin äijä. Toi me halutaan, se oli ihan yksi HP. Mä oon ainoa tapa lataa nää aseita, ampuu tyhjäksi. Okei, lataa drumi vielä. Ladataan nyt shit. Miks toi juoksee? Ladataan snipu. Tuolla se vetää. Ei kun mä jahtaan tätä. Mä dominoin tota. Tuolla oli se... pelin parhaat setit. Grimmin medaljonkin ja varmaan Grimmin haulikkokin. Toi ei voinut mulle mitään. Mä olin mekaaninen, mä osuin kaiken. Mä oon aika hyvä. Mä oon yllättynyt. Mut mä joudun keskittyä tossa kyllä paljon. Mut mä en niinku... Mä pelasin ihan decentisti. Tossa se vetää. Tuus tänne näin. Vitsi kun mä en voi sprinttaa, hörppyn ovelle. Ehkä Rafaelakin painaa vähän nopeampaa. Tossa kaveri menee. Toi voi sprinttaa, mä en oo saamassa sitä kiinni. Miksei mennyt tosta ovesta? Okei. Nyt, salainen operaatio.
Mä en ammu sitä, ellei ole varma pää. Onks varma pää? Varma pää. Nops! Kollasinks mä ton? Ladataan snipu tälle. Oi oi, tuolla on pelin parhaat setit, oottelee Rafaelo. Kaveri luuli pääsevänsä. Kaveri luuli pääsevänsä. Juu, silloin Siphon. Jää. Yeah. Eiku mikä toi kolikko, mikä silloin oli? En tiedä, mut ihan hullut setit. Otetaan vastaan. Kiitos tästä. Kiitos tästä donatesta. Meillä on 10 fragia. 6 elossa. Pitäisikö mun vaihtaa ohjaimena? Toi oli jo ihan pelaaja, muutama botti ollut myönnä, mut silti 10 fragia. Ollu aika varmaa suorittamista, vaikka asetuksetkin on niinku piloilla, et ei oo millä ladata, ei oo millä sprintata, mutta silti Rafael on voimalla ja Snipu on ollut vahvassa roolissa. Snipu, ops, täällä on meininkiä, katotaas. Päästääks taas antaa Snipusta kavereille? Toi on joku pelittelijä. Ops, ikävä missi. Okei. Okay. Okei, okay, silloin medaljonkin se puskee. Mä ollaan ongelmis. Mä ollaan pahois ongelmis. Nops! Nops! Nops, koks! Kaikki medaljongit! Ohjaimella! Kuka mä oon? Mä en voi missaa. Mä en voi missaa. Ladataas haulikko, vikalla sotilla, huh! Se otti muut seinän vielä ekalla. Meillä on kaikki medaljongit. 11 tappoa. Näin, sitten jatketaan. Tosta ois saanut varmaan jotain settiä, mutta mites mä... Näin, okei. Okay. Näin, ja sprintatahan mä en voi. Mutta... Lennellään nyt kuitenkin. Joku kuoli falliin. 2 äijää enää jäljellä. Voitaks mä mun ekan pelin ohjaimella? Onko mahdollista? Onko mahdollista? Okei, tää oli oikeesti ihan fiksua tulla kyllä Rafaelalle. Meinaa mulla semmonen ikä ja terveys kuvata sillä mun pääkäyttäjällä tätä. Ku jostain, josta mun jokainen bublavihu on maailman paras nykyään. Rafaelalla tää oli tämmönen chilli, että oli muutama ihan ok pelaaja, kenen kanssa vähän tapella jahdata. Mutta ei silleen, että jengi vaan editkaudu saa mua. Meinaa, se olisi ollut ihan, se olisi ollut tylsä. Se olisi ollut epäreilu. Annetaan mun aseet taas. Järkevää, että mä joudun lataa aseet tälleen. Tää on fullit ja mennään etsimään vikat kaverit. Ja kommentoikaa tosiaan kaikki ideoit, jos te haluatte, että mä teen ohjaimella vielä jotain lisää. Tää on meillä oikeastaan aika hauskaa. Se on, kun on jossain on tosi huono, niin sit siinä kehittyy nopeasti. Mä tunnen niinku koko ajan, joka fightilta mä tunnen vähän kehitystä. Ja no rakentamisessa on vielä vähän, tai editoinnissa siis. Rakentaminen on niinku jo mun mielestä ihan decent. Mutta tossa editoinnissa ja semmoitteessa tilanteessa rakentamisessa, sen bindeissä mä oon aika sekasin, niin siinä olisi vielä vähän kehitettävä. Oottakas. Mistä? Mä aina unohdan, että mistä mä editoin. Ja kun mä, ennen kuin mä oon pelannut ohjaimella, niin mulla on ollut ihan eri bindit. Mä oon pelannut silleen mun kaverin ohjaimella. Niin, silleen tai kavereitten, niin ei. Siinähän on aika iso ero. Tuolla joku snipailee mua, apua, apua! Okei, okay, ja sit kun tulee paniikki, niin mä... Mä painan väärin nappeen. Puskaa päähän. Toi ois ollu hullu sotti. Toi ois ollu hullu sotti, mut pusketaan tää kaveri. Onks tuolla meidän vikaki? Ihan kuin oisin nähnyt, että tossa oli vikaki ja en tiedä, saata nähdä kyllä väärin. Miten mä ammuin ton ohi? Oh, tässä on vikatajat. Tässä on vikatajat. Vikat fightit, come on. Satane. Okei, nää on pelaajia. Tää osaa rakentaa. Oottakaa. Miksi yksi on... Lähtikö se siivillä karkuun se? Mihin se meni? Okei, nyt... Just kun tulee vähän tälleen paniikki. Niin, menee vähän sekasi. Mä voin keskittyä koko ajan ihan kauheesti. Sitten kun mä en voi lataa näitä mun aseita. Se
jahdata. Toivotaan, että se ei osaa ampua siipiä. Joo, ei tajua mitään. Kaveri on lost. Mulla olisi ollut mahis tappaa tuohon noin molemmat. Missä? Kaveri on tos noin. Ei näin väärin. Se on tässä alhaalla, vetää fisiä. Naps! Mun haulikkoaimi on sairas. Oottako? Ota se, sit parempi snipu. Ja sit meillä on vika 1v1. Ammutaan haulikko tyhjäks ja sit AR tyhjäks. Kiva kun joutuu lataa aseet tälleen, mutta ei me luvaa siivisä näin 30. No mennään niillä alueilla. Toivotaan, että vika ei. Ei tapa meitä. Ilmaa. Leijäillään alueelle. Tuollahan se on. Tääkin on joku pelittelijä. Kaveri rakentanut base alueelle. Meillä on 12 tappoa. Rafael on ohjain debyytissä dominoinut lobbyä. Nyt joutuu vika haaste on puskee haitti. Katsotaan mitä tästä tulee. Kaveri rännää meitä. Okei, toi oli, laskettiin editiksi ja päähän. Ei. 120. Miks se jatkaa? Sua osutti. Sua on osuttu. Okei, nyt. Joo, on mekaanista. On mekaanista. Tuplatarppi. Ari käteen. Haulikko. Ja ilma. Mä missaan. Okei, paluupusku. Veittasko kaveri just, mutta ei veitannut. Veitannut ketään. Okei, editeillä. Kattokaa mikä editti. Naps! Rafael ohjain debyytissä 13 tapon voitto. Njaps! Mutta kommentoikaa, jos haluatte nähdä lisää ohjaajasekoilua. Muistakaa laittaa koodi tosiaan shoppia ja kiitti, että katsoitte videon loppuun asti.